Terve kaikille, ja nyt pelataan Amnesia, A Machine for Pixie. Taustamosasta päätellään, että tää on aika pirun pelottava peli, ja spoilereita en onneksi ehtinyt katsoa paljon mitään. Mutta eiköhän hypätä sisään. Hiukan latailee. Daddy, Daddy, please don't kill me. Koneiden keskellä näytti olevan joku ihmeenä... Joku ihmeen neellä, mikä oli se... Jotain patsastua. Aika oudon näköinen oli kyllä. Ja mihin säkkiin tää on pistetty nukkumaan? Tai onks tää ollut tajuton? Siis vähän jo liikuttaakin. Selvä. Aikas lerraavaa. Hiiri ei kyllä oo tarpeeksi herkkäneempi. Ei ku ompas. Joo, tämä on jalasta. Miks tosiaan lukee RB? Onks tästä tehty versio Xboxillekin vai? Jahas, mitäs meillä on pöydällä? Joku ihmeen henkipulle ja... Onks toi viiniä? Katsotaan tässä... Kontrollit näyttäis olevan aika lailla samanlaisia kuin Dark Descentissä. Noutti! En mä tota jaksa lukea, mä pistän tätä pausalle. Jaha. Olipas siinä joka jo valmiiksi lukemista. Katsotaan säkkiä, mikä Biden mulla on tuossa. Tää on ilmeisesti tehty kans Xboxille, kun tuossa on L-stickit ja kaikki ne. Lille, bla bla bla. Mä pintaan ton C. Hetkinen. Mitäs? Jaa, tää on... Nää. Mitä? Miks mä hiireen saa tota? Typerää. Internet. Joo. Journal. Tosi identtiset kontrolli Dark Descentiin. Hienoa.
hieno maalaus. Löytetäänkö me täältä jotain laatikoita? Voiko näitä avata? Ei. Nähä. Mitä, meneekö tää näin alas kyykkyä vai? Aika hyvä kyykkyttäjä kyllä. Muttas. Daddy, find us! Okei. Okay. Aika iso tolo kyllä. Jos tää siis on... I held your hand. Mitä? Watched the blood pool between your legs. You lived long enough to see Edwin, but not Enoch. I will take care of them, my love. I promise you this. What the fuck was that? Aha, siinä saihan siinä sama possun pää, mikä oli tota siinä, mikä siinä ennakkotelossa jollis tässäkin. Aha, tuon saa pois. Kenellä se noi jo? Onks nää jotenkin lukittu nää laatikot? Näyttää se ainakin siltä. Onks tää lukittu? Miksei näitä voi enää ottaa? Noita ruukkuja. Voitais heittää ne seinälle. Täällä on taitettu pitää vähän samanlaiset viinijuhlaa kuin Dark Descentissäkin. Viinipulloja ja laseja joka paikassa. Mitäs? Mä pystyn tuolla ja ainakin kuitenkin liikuttaa vähän. Onks täällä jotain? Ei pysty menee edes. Jahas. Papa, this way! Mikä pallo? Kuka täällä on? Mitä vittua? Ei juman kiuta, kaappeihin kai enää pääse. Joutanko mä nyt sitten sikko... Mikä vittu toi oli? Mitä? Mitä vittua? Kuuleks mä jonkun äänen? Ahaa, onks nää siis jotain possuja jäämiä? Kukaan on tappanut nää possut? Tai jos niitä kuuluu sanoa sikoiks, niin sijat sitten. Okei. Okay. Okei, okay, vilkas taas vähän näitä journaleja. Jaa, ton mä luin jo. Hetkinen, tuossa. Okei, eli ilmeisesti sitten tyypin lapset tai lapsenlapset on hukassa ja tän täytyy siis löytää ne jostain. Miksei tosta pääse? Hetkinen, on oliks tuolla jotain muuta sitten? Ei varmaan. Mitäs täällä sitten on? Vessa. Jos on vaikka. Vai? On. Joo. Okei, okay, mitäs nyt? Kuka täällä on? No eipä paljon pystyn... Miten se sanottais? Interaktivoimaan näitten kanssa. Jaha, kai sitä täytyy sitten jotenkin tonne alas mennä. Hetkinen, eikö tuossa rappusi? Miksei? Hetkinen nyt. Mistä mun rappusa pitäisi löytää? Jaha. Niin joo, ei mulla sitä heti alkoi voinutkaan olla. Kuka tän on pistänyt lukkoon? Onks sä lapset... piilotettu tonne oven taakse vai? Hetkinen. Ehkä mä voin tällä...
Hei, alas karkaa pallo. Ehkä mä voisin saada tällä oven auki. Hetkinen. Tätä mä... Okei. There's a bad man coming. Mistä? Mistä tulee paha mies? Mit? Jumman kiuta, mä luon... Mikä vittu toi oli? Kuuluuks tästä muuten... Tota noin... Tästä lanternista... Valottais sähköt. No. Mä... Yritin lukea ton... On vihjeen tossa, mutta se lähti jo pois. Okei. Hetkinen. Saaks... Ei oo inventoria. Helvetti. Kaipa tää sitten tota niin... Kai tästä lanternista sitten koskaan loppu sähköt tai valot, mitä lietää käyttääkään, mutta on siis semmoinen, että se saattaa attract the mind and may attract unwanted attention. Tällä ei pysty tekemään mitään. Jostain syystä... Hetkinen. Mihin mun tää pitäisi siirtää? Jonnekin tota... tänne vai? Mikä... Mikä idea tänä laatikon kanssa? Pitääkö sä työntää tänne vai? No. No vai ne pentele? Voi no hemmetti. No mä katon sitä hetken päästä uusiksi. Joo, aivan tänne piti näköjään mennä. We're hiding, Daddy! Mitä? Mitä jomaan kiutaa? Jotenkin... On nyt semmoinen alo, että... Kohta tulee joku... Possu vastaan. Joku mutanttipossu. Saakohan tätä siirtää tän sen verran, että se saadaan pois edestä. Hitto. Miksi ei tota voi nostaa? No niin, päästihan siitä oli. No niin. Katotaan. Mitä nyt? Mikä tällä narisee? Mä tiedän, onks tää joku pari vuosisataa vanha mansion vai miksi tää narisee melkein koko ajan? The fuck? Mitä hemmettiä? Mitä? Onks toi joku lapsen aave, mikä kitisee tuolla? Tosta. Voi juman kiuta, tossa ei oo ove. Kuka siellä kävelee? Ei juman kiuta. Jos olis tullut tohon, niin vittu mä olisin kyllä. Painan hemmettiä suuntia. Mikä hito on lammas toi on? Hei! Ai. Hei, olet joskaan näistä mitään. Pelkkää viiniä. No niin, avattavia laatikoita. Mikäs tämä on? Jaha, selvä. Jaa. Onko se Jirina, vaikkei... Edes sarat, tai no siis ei, ei onko se laina edes sarakkaan.
derp derp. Tempaillaan aina vala. Mitä vittu? Mitä? Ilman sveidu. Ei pääse tonne. Eikä tonne. Perhana. Joo tota, tämän pätkä taitaa kyllä jäädä tähän, että jatketaan seuraavassa. Mitä vittua? Jumakilta. Niin, että voisi jatkaa tätä sitten seuraavassa videossa. Siihen asti, moros!